Kiertohengitys tarkoittaa sitä, että soittamisen ääntä eli sitä pörinää voidaan jatkaa ilman, että pysähdytään välillä hengittämään sisään. Eli sisäänhengitys tapahtuu samalla, kun pörisevää ääntä jatketaan suuonteloon varastoidulla ilmalla. Tällä videolla palottelen tämän tapahtumaketjun, mitä kaikkea siinä tarvitsee huomioida ja millä tavalla tuo kiertohengitys tapahtuu. Eli harjoitellaan tätä kiertohengitystä nyt ilman pörinää ja ilman didgeriduuta. Eli otetaan ensin tämä suuontelo täyteen ilmaa, eli tehdään siitä tiivis ilmavarasto. Eli tarkoittaa sitä, että alaleuka hieman laskee, jotta saadaan vähän suurempi varasto. Ja sitten, jotta se ilma pysyy suussa, niin siellä täytyy tapahtua täällä suun perällä jotakin. Eli siellä tulee sulku. Pehmeä suulaki laskee ja kielentyvi nousee ja ne sulkee sitten suun ilmavarastoksi. Noin. Ja nyt lähdetään sitten puristamaan tätä varastoitua ilmaa ulos huulten välistä. Eli sillä täytyy olla edelleen se sulku siellä suun perällä, jotta ilma purkautuu ainoastaan huulten välistä ulos. Eli että se ei tule nenän kautta. Ja voit alkuun käyttää vaikka käsiä. Eli ainoastaan huulten välistä ulos. Ja sitten kun onnistut pitämään sitä sulkua siellä kiinni siellä takana niin, että pystyt käsillä puristamaan ilma ulos, niin sitten voit tehdä jo ihan pelkästään poskilihaksilla ja alaleukaa nostamalla sen ilman puristuksen. Ja sitten lähdetään huomioimaan hengitystä. Eli palataanpa nyt sinne alkuvaiheeseen tätä harjoitusta, eli pitämään ilmaa varastossa suuontelossa. Ja siinä samalla huomioidaan, kuinka hengitys kulkee nenän kautta sisään ja ulos. Eli nyt vaan pelkästään huomioidaan sitä hengitystä. Ja sitten lähdetään kohdistamaan sisähengitys ja tämä ilmanpuristus ulos yhtäaikaiseksi. Eli ole valmiina. Huomioi, kuinka hengität ulos. Ja sitten kun sisähengitys alkaa, niin siihen samaan kohtaan tahdistat sen ilman ulospuristuksen. Eli nenän kautta menee ilma sisään samalla kun huulten välistä tulee se varastoitu ilma puristettuna ulos. Ja voidaan sitten tehdä puhaltamalla vähän jo sitten matkia tuota ihan oikeaa soittamista, eli ei oteta vielä didgeriduuta, vaan ajatellaan, että puhallus on se pörinä, se drone. Eli puhalletaan sillä tavalla, että siellä koko ajan säilyy ilmanpaine täällä suuontelossa, eli se ei niinku puhalla tyhjäksi, vaan siellä on vielä sen ulospuhalluksen jälkeenkin, eli siis uloshengityksen jälkeenkin on ilmaa siellä suuontelossa, ja se puristetaan sitten ulos samalla kun niiskautetaan nenän kautta sisään. Eli ja sitten tehdään samaa didgeriduun kanssa. Eli tehdään tätä pörisevää dronea ja sitten siihen tämä nenän kautta sisään niiskaisu. Ja se näkyy täällä nyt sitten pallean liikkeenä. Eli se ei ole niin voimakkaasti semmoista ilmanpullistelua tässä poskissa välttämättä silloin, kun se pallea auttaa siinä sisähengityksessä. Eli tässä tein tämmöistä aika nopeaa
uloshengitystä, mutta sitten voi tietenkin tehdä pidempiä droneja, pidempiä uloshengityksiä ja sitten aina väliin, vaan sitten sopivaa väliin se sisäänniiskaus.